Tulit sä Heilikki tutustumaan tähän vilskeaapiseen kanssa? Teet pitää lukea sulle pätkä. Näetköhän sä siellä videolla? Näetkö? Kato, kun mulla olisi täällä tämmönen mun lempikohta täältä. Katsotaan, jos mä löydän. Täällä vilskeaapisessa on Heilikki. Täällä on lapset löytää semmosen jännittävän ratapuodin, jossa ne alkaa leikkiä. Sitten käy ilmi, että siellä on Heilikki, siellä asuu pikkuväkeä. Ja tässä ne lapset juttelee pikkuväen kanssa. Mei kysyy, miksi teillä ei ole kenkiä? Haluamme tuntea maan herkillä tassuillamme, sanoo Pipotti. Miksi te olette niin pieniä? Kysyy Aino. Meidän pitää mahtua piiloon pieniin koloihin, sanoo Nyyterö. Kuulepas Heilikki rakas, sinä olet vähän liiankin sinä hellästi tulit siihen, joo. Vähän liiankin hellästi. Luotaan vielä loppuun asti. Paju kysyy, millaisista asioista te pidätte? Me pidämme ruuasta. Ja mistä Heilikki pitää? Heilikki pitää hellimisestä ja rapsuttamisesta. Ruoka oli selvästi pikkuväen lempiasia. Nyyterö kertoo, että me syömme alkupalaa, välipalaa, iltapalaa ja jälkipalaa. Pipotti, kun ne on syöty, voikin jo syödä uuden alkupalan. Nyyterö, yöpala on kuitenkin tärkein ateriamme. Ehdittekö te tehdä muuta kuin syödä? Mitä se Pipotti mahtaa vastata? Ehdimme unelmoida ruoasta. Entäs Heilikki? Miten ne lehmät sitten? Tykkääkö ne ruoasta? Lehmät tykkää heinästä kovasti. Ei näitä tykkää. Näytetäänkö tuonne kameraan tämä vilskeen kansi? Se on noin hauskan näköinen. Siellä on Onni, Aino, Mei ja Paju. Ja Kikirokanakin on vielä siellä. Oho, tuliko se siihen? Kikiroa päästään sitten tervehtimään kanssa aika